Heippa kaikki meidän koulun oppilaat. Nyt kun olette siellä etäkoulussa ja varmaan vanhempanne siellä kotona etätöissä, niin uskon, että joskus tulee tilanteita, että iskä ja äiskä tuntuvat hieman kireiltä. Minä olen keksinyt keinon teille, miten voitte saada tilannetta laukeamaan. Tulette saamaan lähipäivinä postia täältä koululta. Paketti sisältää pari piristykseen sopivaa välinettä. Elikkä nokkiksen ja kulkuset. Iskä ja äiskä varmaan ilostuvat ahkerasta harjoittelustanne. Antakaa rokin soida. Ja paketissa on myöskin mukana viimeisin musiikkikirjani Prokejatsia nokkahuilulle sovitettuna. Antakaa huilun kuulua. Rock on asennettu.